Vaan. Ihmettelet varmaan, mitä Pyy tekee joulukuusessa. Pyyt viihtyvät yleensä päärynä puissa. Tai niin ainakin sanotaan tässä laulussa 12 joululahjasta. Voi, osaatteko kuvitella 12 lahjaa ja sitä hurjaa rahanmenoa? Kaikki alkoi rohkean ja pelottoman ritari Kuminan linnassa. Enkö olekin rohkean ja pelottoman näköinen, Juolukka? Kerta kaikkiaan ehdottomasti ilman muuta. Mutta miksi kaunis prinsessa Tiukuliina ei ole antanut minulle kättään? Olen rakastanut häntä jo vuosia. Sanotaan, että prinsessa on ailahtelevaa sorttia. Hän kärsii synkkämielisyydestä. Jälleen uusi kosinta herra Kuminalta teidän nyreytenne. Eivätkö kosijat jo ymmärrä, että odotan miestä, joka saa minut nauramaan? Onko se liikaa pyydetty? Jos ikinä löydän hänet, menen hänen kanssaan naimisiin. Vannon miekkani nimeen, että voitan prinsessan sydämen jouluun mennessä. Annan hänelle lahjaksi ihan kaiken, mitä hän halajaa. Kyllä, herra. Menet palatsiin ja vohkit prinsessa Tiukuliinan toivomuslistan. Vohkin. Varasta, Tomppeli! Listan avulla tiedän tarkkaan, mitä prinsessa haluaa. Hukutan hänet lahjoihin ja minusta tulee hänen rakkaansa. Tällä välin prinsessa kirjoitti linnassaan toivomuslistaa. Runokirja, maalipaletti, aurinkokello. Kun lista oli viimein valmis, prinsessa lähti viemään lista isälleen valtaistuinsaliin, mutta matkalla hän piipahti kuninkaallisen arvoituksen laatijan luona. Herra Anagrammi, tulin hakemaan isälle viikon ristikon ratkaisusanat. Isä ei kestä jännitystä. Tässä ne ovat. Toivottakaa kuninkaalle puolestani hauskaa joulua. Lähden tästä sukulaisiin ja palaan uuden vuoden jälkeen. Hienoa. Tästä tulee joulubonus. Hyvältä näyttää. Oho, herra Anagrammi on selvästi loman tarpeessa. Mitä ihmeen vastauksia nämä ovat? Runokirja, maalipaletti, aurinkokello. Hei, se on minun listani, isä. Taisin hävittää sen toisen. Jos en saa vastauksia herra Anagrammilta, minun täytyy ratkaista ristikko ihan itse. 1 pyy, 2 tunturikyyhkyä, 3 ranskalaista kanaa, 4 lörpöttelevää lintua, 5... 6 hautavaa hanhea, 7 uivaa joutsenta. Kautta miekkani! Kylläpä prinsessa Tiukuliinalla on outoja toiveita. 9 rumpalia, 10 pillipiiparia, 11 tanssivaa tätiä ja 12 hyppivää herraa. Pyhjä pah! Neidon mielihalujen toteuttamisesta tulee unohtumaton kokemus. Keksin. Hänelle pitää viedä lahja joka päivä 12 päivän ajan. Unohtamaton, eittämättä mahdoton, varmaankin. Niin, mutta kyllä sinä jotenkin onnistut, vai mitä, Julkka? Minä? Sinä etsit kaiken, mitä prinsessa on toivonut, tai aloitat uuden vuoden. Ilman joulubonusta. Tai pahempaa. Joulukka lähti matkaan hankkiakseen kaikki typerällä listalla olevat lahjat. Ensimmäisenä siinä luki
Aivan oikein. Minä päärynäpuussa. Luulitteko, että olen tässä vain kertojana? Kyllä näissä puissa omenia piisaa, mutta missä minä pyyn tempaisen? Häh? Hei, minuako etsit? Kyllä, se on eittämättä pyy. Hei! Teidän täytyy lähteä minun mukaani palatsiin. Ei onnistu, Muru. Minä en lähde mihinkään ilman puutani. Minä ja puu olemme pari. Selvä. Odota siinä. Piristin nyt, tyttöseni. On sentään joulupäivä. Entä sitten? Lahja herra Kuminalta, tuojana hänen palvelijansa Juolukka. Lahjako? Katsotaanpas. Ensimmäinen päivä heilain mulle toi. Kolmikirjaiminen lintu sopii kuin nakutettuna. Mikä mauton lahja tämä tällainen on? Vie se pois heti. Selvä, heti. Olen jo menossa. Prinsessa näyttelee vain kainoa, Juolukka. Huomenna viet prinsessalle listan toisen lahjan, ensimmäisen myötä. Niin voitan hän sydämensä varmasti. Mikä se toinen lahja olikaan? Tunturikyyhkyjä, herrani. Vaikeita löytää, vaikeita napata. Sinähän nappaat ne tai muuten. Kyyhkyn saa kiinni vain tekeytymällä kyyhkyksi. Harmi, että en osaa lentää kyyhkyn lailla. Jälleen lahja herra Kuminalta. Toivottavasti hän pistää paremmaksi. Avaa sinä. Kynsilakka kuivuu. Toisena joulupäivänä heilain mulle toi 2 tunturikyyhkyä ja pyyn päärynä puussa. Tunturikyyhkyt, sehän sopii hyvin. Kerro herra Kuminalle, etten ole yhtään otettu. Selvä, lähden. Olen jo mennyt. Himpura, miten vaativa prinsessa onkaan. Huomenna viet hänelle kaikki 3 lahjaa. 3 lahjaa siis. No! Oui, s'il vous plaît. No. Alors, minä palaan. Seuratkaa minua kanateen. Prinsessa odottaa lahjansa. Teidän huumorin tajuttomuutenne, katsokaa tätä. 3. joulupäivänä heilain mulle toi 3 ranskan kanaa, 2 tunturikyyhkyä ja pyyn päärynä puussa. Ulos! En tiedä, kestänkö tätä vielä 8 päivää. Neljäs joulupäivä heilain mulle toi 4 löppöä lintua. Kuuleeko isäntäsi minua kana-aivoksi? Matkoihisi siitä! Atsi, matkoisi siitä, atsi. Joulukka haluaa aspiriinin. Prinsessa on taipumaisillaan, tunnen sen. Miten hän sen tuntee? Kultasormuksia. Tiedän, mistä löytyy isoja sellaisia. Herra Kumina olisi voinut ostaa sormukset koruliikkeestä, mutta ei, se olisikin ollut ihan liian helppoa. Ei hassumpaa. Mitä sanot?
Teidän korkeutenne, teille tuli jälleen lahjaa. 5. päivänä heilain mulle toi 5 sormusta. Ring a ding ding dong. Ne ovat kivoja. Ja pyynpärnä. Ja pyynpärnä. Älä edes sano Ja sitä. pyynpärnä puu. Päärynäpuussa. Au! Ei prinsessa ole alakuloinen, vaan kerrassaan vihamielinen. Vihamielinen, epäilemättä vihamielinen. Kivoja! Sanoiko hän kivoja? Nyt alkaa myynti kirjoittaa! Niinkö? Ehdottomasti! Viet vain hänelle kaiken, mitä hän toivoo! Mutta hän ei näytä haluavan mitään. Eikä ainakaan enää yhtään lintua. Juolukka, haluatko sinä nähdä huomisen päivän? Yeah. Kun päivät heilain mulle toi 6 hanhet. Oh yeah. Yeah yeah. Oh yeah. 7. joulupäivänä heilain mulle toi 7 joutsenta! Ei enää yhtään lintua. Jos tuot vielä yhdenkin höyhenen tänne, isä saa katkoa sinulta kaulan. Sitä kunniaa hävittelee jo joku toinenkin. Hei, tämähän hienoa. Isä! Älä päästä herra Kuminan palvelijaa enää palatsiin. Miksi sellaista toivot, tyttäreni? Koska hän kantaa tänne vain lahjoja, joissa on höyheniä. Tiedän, mitä mieltä olen höyhenistä. Niinhän minä tiedän. Mutta ehkä palvelija tuo vielä jotain, joka saa sinut hymyilemään. Sitä paitsi hänen typerät lahjansa sopivat ristikkooni aivan täydellisesti. Hyvä on, isä. Suostun sinun vuoksesi. Miten niin, et mene enää palatsiin? Prinsessa uhkasi, että isä katkoo minulta kaulan, jos palaan sinne vielä. Höpö. Hän vain leikkii vaikeasti tavoiteltavaa. Prinsessa vaatii hiukan taivuttelua. Ja niin sinäkin, juolukka. Ja minusta oli joskus kiva olla palvelija. Jos menen takaisin, prinsessa napsaisee minulta niskat nurin. Jos en mene, herra Kumina hoitaa homman. Totta, mutta prinsessan suhteen on paremmat mahdollisuudet. Prinsessa Vinkuliina. Hänen kuninkaallinen ankeutensa. Kiristy nyt. Prinsessa haluaa, että joku saa hänet nauramaan. Kokeile vielä kerran. Mitä menetettävää sinulla on? Vain pieni pääni. Minusta teit viisaan valinnanne, juolukkaiseni. Älä makoile siinä. 8. päivä kutsuu. 8. päivä heilain mulle toi. Lehmiä. Ei, katsokaa niiden alle. 8 sikaa, 7 joutsenta, 6 hanhea. Lopettakaa lypsäminen. Viekää linnut pois. Onneksi hän ei napsauttanut niskojani nurin. Oi, onpas iskyttävä päänsärky. Ei tämä johdu päänsärystä teidän kurjuutenne. Älä edes sano. Kuulkaa! 9. päivä! Heilain mulle toi! 9 rumpali! 8 viikaa, 7 joutsenta, hei! On myönnettävä, että olet kyllä sitkeä, joulukka. Saanko lainata tätä? Olen sitkeä, nähdään huomenna.
Huomenna. En nouse huomenna sängystä. Teki joulukka mitä tahansa. Oho, 10. päivänä prinsessa oli pihalla kuin lumiukko. Ohoho. Joulukan typerät lahjat. Mutta tuo kuulostaa juhlinnalta. Miksei minua kutsuttu? Mistä on kyse, joulukka? Miten niin? Nyt on... 10. joulupäivänä eläin mulle toi. 10 pillipiiparia, 9 rummaa. Siis löysin vain 9, joten jouduin tuuraamaan, mutta ethän sinä välitä. Aivan, en todellakaan. 6 hanhea ja 5 kultasormusta. Ole hiljaa. Kiitos paljon. 10 päivää, ihan suotta. Väärin. Prinsessa melkein hymyili. Se oli vieno irvistys, mutta herra Kumina ilahtuu silti varmasti. Hänkö melkein hymyili? Tiesin, että sinnikkyyteni palkitaan. Onnittele minua, joulukka. 2 lahjat vielä ja prinsessa on minun. Onneksi olkoon. Kyllä minä, Arturi Joulukka, opetan teitä kuninkaallisia leskirouvia tanssimaan huomiseen mennessä täysin ilmaiseksi. Ja 1 ja 2. Toista joulupäivä, ei mulla toi. 11 tanssitäti, 10 pillipiipari. Tätien tiputanssia. Ja 8. Miten sait ylhäiset rouvat tanssimaan? Ei se helppoa ollut. 11 tanssivaa tätiä. 5 sormusta. Isä! Jestas, hän näytti hetken jo melkein onnelliselta. Ei, se oli varmaankin erehdys. Totta se oli. Musiikki vei mukanaan jopa alakuloisen prinsessan. Ja prinsessa vei mukanaan joulukan. Alakuloinen ehkä. Kaunis eittämättä. Ulos! Yksi päivä enää jäljellä ja tilanne on entistä huonompi. Muru, alat ihastua alakuloisen prinsessaan. Auttamattomasti varmasti, toivottomasti, eittämättä. Vaikka joulukalla oli tunteita prinsessaa kohtaan, hän oli silti ennen kaikkea uskottu palvelija. Niin, haluan pitää pääni. Niin joulukka valmistautui toimittamaan herra Kuminan 12 lahjan. Oletko varma, että kuningas haluaa tavata meidät? Hän jopa lähetti teille uudet saappaat. Oh! Joulukka, miksi eivät nämä herrat hyppele? Kyllä he pian hyppivät. Laitoin kenkiin chilipohjalliset, jotka alkavat vaikuttaa ihan näillä hetkillä. Tulimme niin pian kuin pääsimme teidän korkeutenne. Jalat käyvät ihan kuumina. 12 päivää heilain mulle toi. 12 hyppivää herraa. Tuhon kaiken. Se on viimeinen puuttuva sana. Hyvät hyppyrät.
Nauraako tyttäreni? Se onnistui! Prinsessa nauraa niin, että sauvat paukkuvat! Tyttöseni, tarkoittaako tämä sitä, että... Kyllä, isä. Olen löytänyt sen oikean ja menen hänen kanssaan naimisiin, jos hän huolii minut. Tiesin, että tulisitte järkiinne, prinsessa! Piristy nyt, Muru. Sait sentään pitää pääsi ja vielä bonukset päälle. Luultavasti, mutta sydämeni on särkynyt eittämättä. Vastaus on tahdon. Ei! Otan joulukan miehekseni. Juolukan! Sacre bleu! Joulukan! Minutko? Sinut. Katso nyt, mitä kaikkea sait saadaksesi minut hymyilemään. Hoidit lintuja, soitit pilliä, jahtasit hanhia, opetit tanssia. Ja se on aika upeaa. Tulipa ehdottoman kuumat paikat. Okei, tiesin sen alusta asti, mutta et olisi tykännyt, jos olisin paljastanut kaiken jo heti alussa, vai mitä? 3 ranskan kanaa, 2 tunturikyyhkyä, ympärinä puussa. Se olen minä. Hei, hetkinen, melkein unohdin. Hauskaa joulua kaikille.